Keväälle 2013 ASICS on luonut kokonaan uuden Gel GT-malliston. Tämän malliston ensimmäinen kenkä on GT3000. Se on suunniteltu erityisesti myöhästyneen ylipronaation askeltyypille sisältäen erillisen päkiäosan tukirakenteen Dynamic Duomax pronaatiotuen lisäksi. Jalkineen kanta ja päkiä keelvaimennus yhdessä rullaavan Soulite-välipohjan kanssa antavat juoksijalle miellyttävän ja turvallisen juoksukokemuksen. Jalkineen päällisen lukuisat yksityiskohdat, ulkoinen kannan istuvuustuki yhdessä muotoutuvan sisäosan kanssa takaavat juoksijalle miellyttävän tuntuman ja istuvuuden. Seuraava malli on GT2000, joka on palkittu 2 kertaan maailman parhaana jalkineena ja uudistuu nyt runsaasti välipohjan ja vaimennuksen puolelta. Uusi 1 mm ohuempi Soulite-välipohja yhdessä gel-vaimennuksen sekä uusitun pronaatiotuen kautta tuovat entistäkin paremman tuntuman. Jalkineen välipohjasta on tehty 2-osainen, jolloin vaimentava Soulite-materiaali tulee myös pronaatiotuen päälle. Jalkineen pronaatiotuki on korvattu uudella Dynamic Duomax pronaatiotuella, jolla saadaan jalkineesta entistäkin rullaavampi. Uuden tyyppisillä Hot Melt-saumauksilla on saatu vähennettyä neulossaumoja jalkineen päällisestä. Tämä uusi saumaustekniikka lisää jalkineen istuvuutta ja parantaa juoksutuntumaa. GT2000-mallista on myös saatavilla miehille leveämpi 2E-lesti sekä naisille kapeampi 2A-lesti. GT1000 on malliston 3. kenkä, jonka uusin kehitysversio tuo lukuisia parannuksia jalkineeseen. Jalkineen ulkopohja on suunniteltu ohjaamaan askelta kohti optimaalista askellinjaa. Tämä on saatu aikaiseksi pohjan kulutuspalojen ja urien uudenlaisella sijoittelulla. Nyt kaikista GT-tuotteista löytyy Guidance-lain ohjaavuusura, jota on kehitetty vuosien ajan ASICSin tutkimuslaitoksessa Japanissa. GT-tonnin Speva-välipohja on entistäkin vaimennetumpi ja rullaavampi. Tämä on loistava valinta harrastajan juoksujalkineeksi.